No niin, se on Ardex 1 täällä ja tänään mä aloitan uuden sarjan, kyllä, koska muuten mä... Hui, että siinä oli juoksuhiekka, tuo on siis juoksuhiekka, kato mitä tuolla rukalle käy. Mä, mä yritän auttaa sua, mutta sun ei olisi kannattanut mennä sinne. Siinä käy huonosti. Come on. Ai käy huulen. Ja peruspuun hakkaamista. Aina alussa on peruspuun hakkaamista. Ja mä toivon, että tää ääni kuuluisi nyt hyvin. Minun tietääkseni niitä pitäisi kuulua hyvin, mutta eiköhän se kuulu ihan hyvin, koska näin edespäin. Mä en tiedä mitä ihmettä. Mutta hakataan tota puuta tuosta, että sitten saadaan tehtyä juttua. Ja mitä tykkäsitte tästä siitä ekasta bändikän videosta? Ääni nyt oli aivan surkea. Mutta ei muuta. Tänne mä en oo ikinä menossa siis tää on aivan hirveä paikka. Tuolta ei pääse poiskaan. Mä rikon tuon. No niin, ketuttaa tuo. Tuon pitäis lähteä jos lähtenyt. Mennäänkö me tuonne? Ei, tuolla on tommonen torni. Semmonen torni. Tehdään sen lähelle. Oota, merkittää se paikka. Eli oliko se M? Joo. Diamet Mountain taika. No. Extreme. Torni. Näin, se on merkitty. Mitäs muita me voitais merkitä? Taas laimipaikka. En mä tarvi. Ei mitään. Ihan samaa mitä tää tekee. Puunsiemeniä. Kovin kummosta. Mä ne... Näin. Siellä on jotain jännää näköjään. Mutta minusta myös nämä Bandicammin videot on parempia, koska nää ei lagita. Silleen ne kuvaa ihan samat silleen lagitukset, tai silleen jos edes lagittaa, kuin itellä. Eikä oo silleen koko silleen niinku skriikas silleen, vaikka itellä se menee ihan okosti. Näin tää omena, syöpä se. Puunsiemenet on aina kivoja. Paitsi, että nää ei oo kivoja. Öppede. Onko tää nyt tehty ihan tarkoituksella, että joutuu tälleen kiipeilemään? Uskonpa. Yks, kaks. Ja jos ihmettelette, miksi näissä tosi pinnoilla näkyy kaikkea niinkö redstonea, joskus jopa timanttia, koska heksit on semmonen... Siis jos menee jonnekin, tai tiedättekö, jos joku pelaa heksittiä, niin löytyy semmonen linna, semmonen ihan linna, ei semmonen leijuva, vaan ihan semmonen tavallinen linna. Niin siellä on alueella semmonen kivialue, missä on kiveä tosi paljon, niin sieltä mä oon ainakin tosi paljon rautaa, timanttia, redstonea, lapislasuria, koska ne ei oo tässä pelissä mitään parhaita.
tässä niinku tosi arvokasta on niinku esim. Jos saadaan ne no kaikki mitä niinku joskus saapi. Mä oon saanut tässä pelissä peliin 3. parhaimmat armorit joiltain. En oo kaikkia. Mutta no mä en tiedä miten hyvät. No meteoriittiarmoreista on niitä mitä reknoniitti, jotain semmoista. Niin sellaista. Olikohan se edes mikään torni? En ainakaan ite näe kumminkin semmonen puu vaan siellä. Enpä usko. Kyllä mä uskon, että siellä on torni. Ja viidakko on tälleen näin, niin on hyvä tehdä taloa. Jos mä oon ihan Oota, mä otan kontrollijuoksun nyt. Miksikään mä en edes oo käyttänyt? Eiku hetken, tässä ei oo Exitissä kontrollijuoksu. Joo, on siellä tuolla tuo torni häämättä. Jep. Oho. Sattukohan tuo korva, en usko. Ruvetaan tekemään ihan puumajia. Mä teen oman reisin, mä teen näin. Vähän pitää kiivetä. Tyhmä kana. Näin. Tästä tuosta voi kiivetä. Laitetaan tuo. Eiku. Ei pitääkö nää tälleen? Eiku, en minä tiedä. No, kumminkin. Aloitetaan. Eli näin. Näin. Tehdään tuo juttu nyt, että mä teen tästä jaksosta varmaan nää Hexit-jaksot kaikki tulee olemaan maksimissaan ehkä 15-20 minuuttisia. Vähintään ehkä 10 minuuttia. Mä varmaan nyt jätän ekan jakson kuvan 10 minuuttia. Kun mä en usko, että te jaksatte kattoo puuhakkoa. Itse skippaisko kun mä oon tätä puuta hakannut? En mä skipata. Mutta toisessa jaksossa mä tuun skippaamaan nää puunhakkoitut. Hei, oottakaa mä laitan vähäksi aikaa pausille. Nyt tää jatkuu. Joo. Nää 10 puuta. Mä en tiedä miksi se tekee näin. No, kai se on pakko ottaa sitten silleen. Dirtti voin ottaa tuolla. Ai. Kyllä 40 puuta pikkuseksi aikaa riittää. Se häppäs pitkälle. Voisi alkaa tähän tekemään näin. Nyt aletaan tekemään tätä seinää. Mä saatan ehkä pikkusen tän videon jälkeen rakentaa tätä. Ei tästä tuu mikään semmonen world best home. Tai tämmönen treehouse. Puukoti. No joku puukoti kumminkin. Miten mä tän tekin? Mä teen tän näin. Näin 8. Eli YKKNEVI. YKKNEVI. 6. Ei muuten. Loput stikkejä. Joo, tämmönen taloaloittelu tällä kertaa. Ensi kerralla me varmaan käydään tuolla, kun me tehdään toi viemikko ja etitään kaikkea. Joo, seuraavassa videossa nähdään, mutta